niin, oikein hyvää torstai-iltaa vaan, arvoisat kanavan katselijat ja kaikki tilaajat sun muut. Vielä meillä on muutama hetki vielä ennen kuin loppuu videotuotanto, siis tämän vuoden lopussa varmaan loppuu, koska ei tilaajia ei näytä tulevan eikä niinku kiinnostavan, niin ei tota... En mä sitten tota, niin mä ajattelin, että tästä olisi voinut tulla joku kovempikin juttu, että mä olisin saanut enemmän tilaajia, koska olisi ollut ihan mukava saada vähän yhteistyötä ja muuta kehitettyä tähän, mutta ei tää näytä sieltä edelleenkään. Mutta joo, nytten tohon Iltalehti otsikko, että sitten tää kesä on kaikkien aikojen niinku pettämisen kesä, että mitäs nyt niinku tää korona on vaikuttanut vissiin tähän hommaan, että on liian tiiviisti oltu kotona ja monet parit eroo. No olihan se tietysti, toi oli ilmoitettu Lauri Tilkanen ja Pamela Tola erosta ilmoitettu oikein Iltalehdessä, niin onko sekin sitten tää koronahomman, niin kun on liikaa sitten oltu nähty toistensa naamoja, niin sit siitä se lähtee se homma. Monestihan se on, tai ei monesti, vaan joskus se on niin. Ei sitä nyt voi yleistää. Ei se kaikilla ole. Mutta joillakin se on. Joillakin se vaan menee niin. Mutta Iltalehtiä sitä kuvasti uutisoi, että kaiken maailman systeemit on nyt kesällä niin kuin alkamassa tämän koronan takia, että oikein villiä menoa pitäisi olla luvassa, että mitä sitten kesä 2020 tuo tullessaan. Nythän on niin kuin, voidaan niin kuin julistaa kesä avatuksi, sitten Jussihan heittää juhannuksena Kivenjärveen ja vedet alkaa kylmenemään, kun ei edes kerinyt vielä lämpenemään. Sen takia mäkään en tykkää tosta ollenkaan, niinku puhutaan aina kotimaassa, että voi mennä uimaan, mutta kyllä hemmetti, se on niin kylmää se vesi, että ei mua sinne saa kirveelläkään. Siis ei se ole mitään nautintoa, jos se on niin kylmää, että sä ei kädet eikä jalat edes liiku, niin ei se ole mitään nautintoa eikä uimista. Kyllä se pitää olla silleen, että siitä voi nauttia sitä. Vesi on sopivan lämmin, tää ilma on tosi lämmin ja muuta. Ei sitä muuten mitään tuu. En mä semmoseen kyllä lähde. Musta ei kyllä avantouimaria ikinä saisi eikä muuta. Vaikka mä nyt muuten oon semmonen, että mä en niinku paljon voi teepaidallakin olla vaikka 15 kylmää ulkona talvella, mutta en mä niinku toi uintijuttu ja kylmä vesi, niin se ei oo kyllä mun heiniä, että tosta on muutenkin taas, kun nuo rajoitukset poistuu, niin siellä alkaa taas matkustamiset ja laivat on kohta ihan täynnä taas. Siellähän useasti tiedetään, mitä siellä laivalla sitten kostaa alkoholia liikaa ja muutenkaan kontrolli ei pidä, niin siinä voi tapahtua kauheita. Ja sit pistetään viinan piikkiin. Sitä mä en oo kyllä ikinä ymmärtänyt, miten se laitetaan viinan piikkiin. Tai sit peräti joku voisi sanoa, että mä nukuin. En mä tiennyt mitään. No. Se siitä, mutta mielenkiintoinen kesä on tulossa Iltalehden otsikoiden mukaan, niin jäämme tätä odottelemaan kyllä, että kyllähän mä tässä vielä tämän kesän oon mukana syksyllä sitten vuoden lopulla varmaan päättyy näyttäviin videoihin toi homma, että jos tosta nyt tää homma ei ala rullaamaan yhtään paremmin, enkä mä saa apuja tohon hommaan, että
kun mä halusin niitä live-lähetyksiä ja muita pitää, niin ei se onnistu. On aina alhaiset tilaajamäärät, enkä mä tiedä mistä mä niitä tilaajia oikein saisin. Mun mielestä semmonen minimimäärä olisi se 100 tilaajaa, mutta ei siihenkin ole matkaa niin paljon, että... Ei se 100 tilaajaa kyllä, niin se on tällä hetkellä, se on utopia. Se on utopia. Ehkä varmaan vaikka olisi järjestänyt jotain krediittiä tai muuta arvontaa, niin ei varmaan silläkään saa. Kyllä se olisi lähtenyt jo parempaan nousuun, jos mahdollista. Ei näillä pelimerkkeillä. Mut hei, viikonloppu tulossa ja viettäkää oikein mukavat viikonloput ja nauttikaa vapaista ja muista. TS vaikenee näihin kuviin ja tunnelmiin.